8 astetta on enää pakkasta. Lunta on kyllä. Ei ole nyt käyneet jänikset omenan puitten ympärillä, mutta tuo verkko alkaa olla tosiaankin jo. Olisi pitänyt tehdä jo alun perin vähän korkeampi ja sitten tuo, minkä hupun tein tuolle toiselle omenapuuressukalle, niin kesken talven, niin se on ainakin painunut lumenpainosta kasaan, että pitäisi käydä vähän pöyhimässä tai laittaa toinen kieppi ympärille siihen sitä, juuri katekankastahan minä sen tein siihen sen hupun. Mutta ei ole kyllä tosiaankaan onneksi käyneet jänikset lähelläkään. Pakkaspäiväni niin ajattelin, että tehdään vattattua marjapuuroa. Tällä kertaa teen sen mustaherukoista. Siinä on 2 litraa vettä kiehumassa ja keitän siinä noita mustaherukoita 0,5 litraa, niitä näyttäisi olevan, niin keitän niitä jonkun aikaa, että mehut irtoaa ja sitten siihen sen siivilöin ja sitten mehukeittoon lisään nuo mannaryynit, 4 desiä arvioin menevän. Siitä ei kannata tässä vaiheessa tehdä hyvin jämäkkää siitä puurosta, kun se sitten kun vatkataan ja kun se jäähtyy, niin se jämäköityy. Lopussa laitan sokeria maun mukaan ja sitten annan hetken jäähtyä ja sitten yleiskoneella vatkaan sen kuohkeeksi. Tavallisimmin ihmiset tekee puolukasta vatkattua puolukkapuuroa eli vispipuuroa, mutta kuten myös minäkin tavallisimmin teen puolukasta, mutta tehdään nyt vaihteeksi mustaherukasta. Nyt ne on siinä kiehuneet jonkun 15-20 minuuttia ja värit alkaa olla irronnut. Ja toivottavasti myös vitamiinit. Minäpäs nyt sitten siivilöin ne. Herkullinen tuoksu on ainakin tuosta mustaherukasta, ihan niin kuin mustaherukkamehua olisi, ja niihin se onkin. Sitten on 2 litraa, minä mittasin sen vielä, ja näkyy olevan tuossa kattilassakin piirun verran alle 2 litraa, että tulee tuo tarkka. Minun mielestä tarkka on se mannaryynien määrä, että siitä tulee sopivan sakeaa, ei liian missään tapauksessa. Minä tykkään, että vispipuuro on semmoista pehmeitä, eikä kovaa tinaskaa veitsillä leikattavaa. Mutta nyt lisätään virtaa ja hyvä, että itse huomasin. Ja sitten sekoitetaan ihan semmoisella käsivispilällä. Minä sekoitan nuo, missä se on se minun iso tuolla. Nuo mannaryynit. Voin vielä kunnolla kiehahtaa. Siellä on nyt, minä laitoin siis mannaryyniä 1,5 desiä litralle, kun ainakin kun mannapuuroa keittää, mutta tämä on hapanta marjaa, niin se jos jotenkin löysyttää sitä, se ei niin kuin niin suurustu, niin minä pistin 4 desiä. Saapa siihen vettä lisättyä, jos tuntuu aika vahvaa. Tästä tuli noista, kun sokeria laitetaan, niin sitten se taas niin kuin, siinä vähän niin kuin se nesten määrä lisääntyy. Pannaanpas kello soimaan. Nyt sen 20 minuuttia saapi kiehua. Kakkosella on nyt levy. Kannattaa tietysti kiehumisen aikana vähän hämmennellä, että ei ota pohjaan. Aika tömäkkää on. No, katsotaan, kunhan sokerin lisään, niin jonkun verran sitten löystyy. Mutta taas jäähtyessään vahvistuu. Meni makaronia. Keitin äsken. Niin meni kapustasta sinne makaroni huitalle. Antaahan muhia. Nyt se on sen 20 minuuttia kiehunut ja nyt minä laitan siihen
paljonkohan tuot olisi mennyt. Pari desiä, kun avaamaton pussi oli. Oliko siellä yksi paukku? Niin koitin tarkkaan vatkata. Saattoi olla sokeripaukku. Eihän tässä sokerin kanssa enää tarvii keittää muuta kuin sen verran kuumentaa, että se sulaa se sokeri sinne. Sitten maistetaan ja lisätään tarvittaessa. Aika tummaa tuli tästä. Ei ollut tarkoitus. Sehän jonkun verran vaalenee vatkatessa, mutta tummaa tästä tulee silti. Se on niin herkullisen näköistä semmoinen vähän vaaleampi. Mutta katsotaan sitten, arvostellaan vasta kun on valmis. Tämähän on minun uuden makuuhuoneen sävyistä. Tässä muuten videolla kaikki värit näyttää vähän eriltä. Tämä on kattilassa paljon tummempaa kuin mitä tässä katon tästä kameran läpi. Mutta minä jatkan sekoittelua, sokerin sulattelua ja lisään tarvittaessa ja sitten laitetaan vatkautumaan. Tai ensin jäähtymään ja sitten vatkataan. Desin verran lisäsin vielä sokeria. Nyt se on hirveän hyvä. Unohin sanoa, että lisäsin 0,5 litraa myös vettä, että siitä olisi muuten tullut liian paksua. Nyt se on minun mielestä sopivaa tässä vaiheessa ja sitten kun se jäähtyy, niin se vielä vähän jähmettyy. Mä kaadoin sen jo tähän yleiskoneen kulhoon jäähtymään, niin se jäähtyy tässä nopeammin ja sitten se lähti, kun se oli kuuma, niin se lähtee vähän liukkaammin kattilasta, kun sitten kun se jo pikkusen alkaa siinä jäähtyä, niin se jämäköityy. Niin. Kohta saadaan marjapuuroa vatkata. Sillä aikaa, kun se jäähtyy, niin juuvaan päiväkahvit. Tuo on tuo, nää siitä kuumaa höyryä. No muutenkaan se voisi vaikka kuumana vatkata, mutta siitä nousee kuumaa höyryä, niin ei tee välttämättä hyvää tuolle koneistolle. Ainakin näin minua on neuvottu. Tuossa muuten näkyy, no tuossa huonommin näkyy, kun on tuo verkko, hyttysverkko, mutta näkyisikö tästä tuo oli kaivon, ei likaan kaivon, kun siis ihan vesikaivon, mistä menee ulkosaunaan vettä saa ja autonpesuvettä ja niin päin pois. Niin sen kaivon päällä on tuommoinen tuuletusputki, mikä on esimerkiksi viime talvena oli niin paljon lunta, että se oli ihan ummessa just ja just, että pikkusen päälläkin näkyy. Paitsi viime talvena suvees paljon reippaammin ja paljon useamman kerran kuin nyt. Nyt on yhden kerran tuossa alareunassa tarkkasilmässä, että huomaa, on semmoinen painuneen lumen raja. Niin se silloin suves, kun siinä oli ehkä noin 30 senttiä lunta, niin se puolet suurin piirtein on siitä painunut. Sehän satoi jopa vettäkin, tihkua semmoista tai räntää ainakin. Mutta tuon verran näkyy vielä 15 senttiä tai vaijan, niin tuuletuspiipuhattua. Että kyllä sitä on lunta tullut. Hiljalleen äskenkin sateeli, kun käytin koiraa ulkona. Ai, tulihan siitä ihan hyvän, just sopivan väristä. Kyllä kumisee, on varmasti kuohkeita. Just join kahvit ja söin, niin en nyt ota tätä vielä, mutta sen verran maistan. Ai hyvä ihme, miten maukasta. Ja kuohkeita ja pehmeitä ja hyvää. Aina sama juttu. Hyvää yrittää tehdä, mutta erinomaista tulee.